Termostaatti. Se on kyllä totta, että sunnuntai on semmoinen perinteinen löhöpäivä, nimittäin mulla oli eilen just sellainen. Mä nimittäin kahtoi eilen, olipa makia lyönti, kahtoi eilen varmaan 5 jaksoa tätä Fear the Walking Deadia, joka on HBO Nordicilla, joka kanssa itse asiassa tämä video on tehty yhteistyössä. Saatiin siis 2 kuukautta ilmaista katseluaikaa tonne, joka tarkoittaa sitä, että nyt kun mä oon kahtonut kohta jo ton kakkoskauden, joka siellä tällä hetkellä on niinku viimeisin kausi, niin mä aloitan varmaan sitten sen paljon puhutun Game of Thronesin. Kaikki aina kehuu sitä, mutta mä en ole saanut sitä koskaan aloitettua, joten kertokaa kommenteissa, jos olette vilkaisut tuota Fear the Walking Dead-sarjaa ja kertokaa, mitä mieltä olette itse siitä. Nyt mun on nälkä. Tultiin iso omenaa, espoolaista ainakin tietää. Tänne on tullut ainakin uusia ravintoloita käydään nyt jossakin näissä. Käydään katsoa joku mieluisi. Täällä on tällaista aika perusraplaa. Makaronitehas oli tossa, kuulostaa läskiltä. Mahtavalta. Pelkkää makaronia. Pelkkää makaronia. Tossa on siipiveikkua, lateksituppi on varmaan jo tällä hetkellä siellä. Viikinkin ravintola. Harald! Mihin me mennään? Harald Viikinkin ravintola. 2 kunnon aitoa viikinkiä. Joo, kunnon rujoa mies, jotka kaipaa ravintus. Varrohan palvelustaki. Ja tietenkään tosi viikinki ei voi ruokailla ilman henkilökohtaista viikinkikypärää. No totta. Vitsi, toi istuu sulle hyvin. Istuu. Tosi, tosi jees. Joo. Sulle sopii kans ihan hyvin tuo viikinkikypärä. Joo. Rikos kaikkia naispuolisia ihmisiä kohtaan, että meidän pitää olla ilman näitä viikinkikypäröitä. Totta. Ja tietysti tosi viikingin tapa, niin kuin aito ruotsalainen kauhua kylvävä viikinki, niin sillä on ihan joka lajikkeen salaattilautainen. Ja joo, ja sitten otin vielä kasvispyöryket siitä pääateriaksi. Niin sitten varmaan ruoan jälkeen miekas miehen ja taistelu kuolemaan saakka. Kuolemaan saakka? Joo. No joo. Mä en tiedä sitten, miten tuo kirves sillekin varmaan keksi sitäkin käyttöä. Mä otan mieluummin kyllä sen kirveen kuin tuon miekka. Vaikka sulla on kyllä tuo miekka varmaan 2 kertaa pitempi pittu, että on mun kirves, niin sä varmaan voitko pistää mua sydämeen, jos mä kuolen. Mä tiedän, miksi mä mietin tänään. Niin kuin se olisi tapahtumassa kohta oikeasti, niin pitää oikeasti miettiä, että miten te. Mutta. Joo, nyt on käynyt niin, että hyvän näköistä. Meidän ruoat on tullut pöytään ja kyllä, just niin kuin sanoit, niin herranen aika, että on hyvän näköistä. Mä otin siis merilohta ja muusia. Ja sä otit kasvispyöryköitä, niin kuin tosi viikinki ja muusia. Näyttää kyllä toi annos tosi jees. Plus täällä on älyttömän hyvä salaatti. Valikoima, johon kuuluu myös keittoa. Ja täytyy sanoa myös, että asiakaspalvelu on tosi hyvä. Ihan siis kirsikkana kakun päällä nämä kypärät. Nämä on, nämä on se paras juttu. Niin jo. Saa näyttää hyvältä samalla kuin syö. Niin jo. Ja mieheltä. Niin. Tämä vaan mietin, että miksi ei kenellekään muulla on näitä kypäriä. Voi olla, että ne ei välttämättä niinku tajua, että sinne saa laittaa päähän. Niinpä. Mulla on, että se on vaan kuin korista. Niin, niin. They're missing out. Me molemmat tiettiin, että tää tulee tähän. Nyt tää lähtee. Meidän on pakko luovuttaa nää kypärät. Mä tiedän, että se on väärin. Mä tiedän, että se on epäreilua. Siirtyy asiakkaalta toiselle ja sukupolvelta toiselle. Se suhde tähän kypärään, mikä mulla tässä 20 minuutin aikana on syntynyt, on suurempi kuin perheenjäseni. Sairasta, mä täysin samaa mieltä. Hetki on joka tapauksessa koittanut. Mä en halua. Mä oon vahvempi ja mä tein sen ensin. Nopiat arvostelut Viikinkin ravintola Haraldista. Nopi arvosteluni on, että ruoka oli hyvää. Siellä oli tosi hyvä se salaattitarjoilu. Salaatti oli tosi semmoista freesiä ja tuoretta. Sitten siihen kuului semmoinen ihana keitto vielä sen salaatin kylkeen. Se ei niinku verottanut mistään hinnasta pois.
Niin, että sä teet sekin zoomia. En tee. Okei. Ruoka itessään, kaskispyyrkät muusilla. Muusi oli vähän semmoista jämäkkää. En tykännyt siitä, mutta ne pyörykät oli hyviä. Ja sit siinä oli vähän kasviksia semmoisessa öljyssä siinä samassa. Eli ruoalle 3,5, palvelu 3, tai palvelu oli oikeastaan ihan 4 tähtiä. Viihtyvyys oli kans kiva. Ehkä kokonaisuudessaan, ehkä se 3. Viikinkin hattuista vielä se 1,5 tähti. Elikkä mä annan 4. Hyvä mesta. Joo. Oi kauhe. Palvelu oli mun mielestä ihan erinomaista. Ainakin 4,5 tähteä. Oli tosi ystävällistä, tosi mukavaa. Tunnelma oli loistava, sillä soi mukavaa semmoista viikinkin musiikkia koko ajan. Sopivalla voimakkuudella. Ja siististi laitettu paikka. Kilpiä, miekkoja, hirveitä. Viikinkin kypärät. Nehän toi jutun teki. Kyllä mäkin annan siis todella puhtaat 4 tähtiä, jotka vähän jopa pyrkii sinne 4. Jatko mun. Niin. Todella puhtaat 4 tähtiä, jotka pyrkii sinne 4,5, koska oli tosi hyvä meininki. Mutta 4 tähtiä. Eli yhteisesti 4 tähtiä ei tosi hyvä. Huono. Pistä vaan pois. Pistä vaan stoppia siitä. Mä en löy. Missä? Se on siinä katsos. Täällä on joku miiten kriittyvi. Lakko. Täällä on kuva. Lakko. Yes. Mies ei voi kovin paljon onnellisemmalta näyttää. Siinä on kyllä aitoa onnea. Hei! Lakko oli hauska nähdä. Kiitti nimmareista. Pidetään yhteyttä. Se on omituin. Mulla on mitään Jari Sillanpäätä vastaan. Mun mielestä se on sympaattinen mies. Mutta eikö sä Jari ole vähän liian vanha noihin housuihin? Jari ei ole koskaan liian vanha. Mihinkä? Men malakaan, taimitin maan. Elämä kevääseen. Meidän piti ottaa loppuklippi, mutta siinä on Juhon pussi, joten ei kerki. Heippa. Ei siin, heippa. Hyvä lopetus. Joo. Siinä jonon tukkeen. Hyvin menee. Aina vaihtakaa kakkosnappia. Tosiaan jäi nyt loppuklipit ottamatta, mutta ei se midii. Mä otan nyt easyä loppupäivän, tsekkaan kuinka pitkälle tätä kakkoskautta pääsen tänään. Ja silleen, fun fact, mulla ei ole housu. Siinä ei ole kyllä mitään hauskaa varsinaisesti, eli se ei ole kovin fun fact, mutta no, nytpä tiedätte. Tosiaan, niin kuin sanoin, kertokaa kommenteissa, että ootteko tsekannut tätä sarjaa. Kertokaa myös kommenteissa, as always, että mihin haluatte meidän menevää seuraavaksi kulinaristiläskeissä. Joo, ei siinä. Heippa tältä erää. Hyvästi. Hei.